see you next time. You know, no, no, it's not that I'm alone. I'm boring. You know, I'm not gonna get done. You know, my wife can I do it? It's only much. My team, like, not like that. You know, sorry to hear you. Poker. Fame. Fame. Sorry. Can't see the bar still. Tell the poor man, like, it's only like, it's only that's the last end. Come on. Quiero tener la promoción. Y un mal de la. Para que no se te mueva. Mal de la. Te voy a la. Que me estoy no te inicia la mañana. Y a la. Yo voy a mi si. A lo mejor ni la. Y ni no era pelea aquí de más tenerlo. Ni. Mä ihminen, mä innoin kaikilla mahdolliset, mitä mä pystyn käyttämään. Eli Microsoft Power Installer, se on Fame. Mä en muista sitäkään vielä, kun mä en ollut kauheessa käyttänyt sinne Master. No joo, ok, mitä innoin, tosi monta puhelimella. Koneella taas tämä Windows Movie Maker. Sitten mä olen kehunut ylipäätään videolla. Joo, video nimi oli hyvä editointi. Ohjelma juu tollanen. Joo. Mä olen joskus tehnyt tänne se. Aiemmin video Substitista, mutta sitä ei ole jo enää olemassa vaan. Ja tämä kyllä on täällä alhaalla, jolloin minun selitin, että tänne tekemään näitä virallisia kahvaa, kun täällä näin. Ain't that's from the head to get the underground.